10-3 vierasvoitto Turusta. Miksi näin, päävalmentaja Jani Perkonmäki? Hyökkäyspeli oli hyvä ja erikoistilanne pelaaminen ja kaverin 3 maalia, niin no pari sitä pomppii kuinka sattuu, mutta palloton peli meillä itsellä oli sen verran huolimatonta, että olisi voinut että maaleja tulla enempikin, mutta kaverin taidot ei onneksi riittänyt siihen, että olisivat rankasseet niistä paikoista. Johanna Homi, 3 maalia noista 10. Miksi näin hyvä vire tänään? Olin aamulla tuo YYA-kirjoituksissa istumassa 6 tuntia. Vähän pelkäsin, että menee ihan huonosti tuo peli, mutta ei se sitten mennytkään. Sain niitä ajatuksia kuitenkin kasattua sitten tarpeeksi. Minkälainen tämä pelin henki oli? Kovasti Jani etukäteen mietit tätä kotijoukkueen huurmosta. Toteutuiko se? No eipä se juuri, että ei siellä nyt ihan halliviukassa ollutkaan väkeä. Ja ei se nyt vielä ihan mitään maagista ollut se kaverin peli, että hiukan on vielä matkaa sinne Classic ja Pro kantaa, mutta nämä on aina hankalia pelejä, kun lähtee ennakkosuosikkeneen, varsinkin näin sarjanousijaa vastaan, niin kaikki odottaa vaan, että helppo voitto tulee, että numerollisesti tulikin tänään, mutta käy vielä paljon töitäkin, että ihan kyllä tyytyväisiä ei olla tähän peliin. Niin vähän kun katsoo sarjaohjelmaa, niin ehkä jopa pakkovoitoltakin saattoi tuntua, kun ensimmäinen viikonloppu meni nollille. Juurikin näin, että tämä oli niin kuin valovuoden perässä, varsinkin nuoluspeli ja tämä peli niin kuin meidän varsinkin pallottamalta puolelta. Että, mutta tästä on hyvä jatkaa kuitenkin pinnat plakkarissa ja helpottaa varasti seuraavaan peliin. No sellainen aika tiivistä ja semmoinen, että mentiin kovaa, mutta ehkä vähän hätäiltiin. Entä vastustajan peli? No olisi ne voinut varmaan tulla, tai siis tehdä muutama maali enemmänkin, että oltiin vähän siinä omassa päässä vähän. Ei oltu ihan sillä omalla tasolla. Kuitenkin siis hyvällä taisteluilmellä ja jos ajattelee nyt niin, että tämmöisellä pelillä voitetaan 10-3, niin mitä se sitten kun se napsuu kohdille. Mielestäni oltiin jalallakin, oltiin vahvempia. Että siihen se perustikin, että mentiin ylhäältä kiinni, kun tiedettiin, että on rajalliset taidot ja fysiikassa ollaan. Ja sama niin kuin rutiini, missä ollaan edellä kaveria, niin ne oli ne, mitkä tiedettiin iskeen. Mutta ensi kerralla vaan täytyy tehdä paljon paremmin nämä asiat. Minkälainen oli Serifs? En mä tiedä. Ehkä me lähdettiin silleen vähän voiton silleen, että voitetaan, mutta kyllä en osaa yllättääkin osaltaan. Kumia pelaajia löytyykö? No joo, varmaan tuosta vierestä löytyy yksi ja Senni teki mukavasti tehoja. Ja kyllä tässä niin kuin oli jokaisella pelaajalla omat hyvät hetkeensäkin, mutta joukkueena tosiaan niin ei, siihen ei olla tyytyväisiä. Senni teki. Pari nättiä maalia. Noora torjui hyvin siellä niitä, että kun, silloin kun tuli, niin oli valmiina. Roosa Salmelalle hienoa, kun se teki sen ekan liigamaali. No onko jotakin tekijää, mikä olisi voinut kääntää tämän toisinpäin, vai oliko tasoero niin suuri? No eipä siinä, ei tämä kyllä kääntynyt olisi, että meillä olisi tarvinnut voida vaihtaa jakoja sitten, jos tämä olisi Serifeille menetty kääntää. Miten se oma peli tänään kulki? No tehot kertovat, että hyvin kulki. Ihan silleen se maalinteko onnistui tänään, mutta olisi siellä tosiaan puolustuspäässä voinut sitten vähän paremmin. Sitten jos katsotaan jatkoa, niin seuraava peli on erää vastaan. Minkälaisilla teemoilla lähdetään menemään? No, nyt on se, että ihan peruspalloton peli täytyy saada kuntoon ja se nyt omana haasteensa tuo, kun loukkaantumisia tulee koko ajan lisää. Niin vähän täytyy taas sotkea ketjuja ja pelipaikkoja, niin taas täytyy vähän kerrata asioita, että kaikki muistaa toisaltakin pelipaikalta jutut. Emma Rantasen tilanne, minkälainen se nyt olikaan? Ihan ei mitään kontaktia tainnut olla, ihan vaan polvi vääntyy, että nyt sitten diagnoosi selviää ensi viikolla. Mites Johanna lähtee kohti seuraavaa peliä? No, hyvällä mielellä. Yritetään valmistautua ajoissa ja ensi viikon reenit vedetään kunnolla. Että ollaan valmiimpia ja varmempia taas. Huomenna aamulla pilatesta tuolla joukkueen kanssa.